Ja yksi päivä minä sanoin, minä haluan olla hitseri. Mies nauraa, hän sanoo, mitä hitseri sinä voi olla, mutta nyt olen tässä ja opiskelen hitseri. Minä opiskelen kotona etäopiskelu uutoja ja sitten tehdään opiskelu koulussa vain harjoitella hitsemaan ja rakentaa. Lähdin opiskelemaan tätä alaa, koska olin kiinnostunut metallitöistä ja metallityön osaajia Ylä-Savon alueella tarvitaan. Ja omalla alallani oli taas huono työllisyystilanne. Ja töitä on paljon tarjolla tässä lähiympäristössä ja sitten sitä on myös ponnahuslauttaa muihin niin eri ammatteihin, kuten jos ei koneesteista tykkää, niin voi koneasentajaksi tai hitseriksi tai miksikä muusta. No, tämä ala soveltuu minun mielestä kaikille, keitä tämä ala vaan kiinnostaa ja aikaisempaa kokemusta ei tarvitse olla tältä alalta, että täällä kyllä oppii. Opiskelu minulle kesti 2 vuotta. Varmankin siellä nuoremmat ihmiset pystyivät nopeammin. Koneistus ei ole enää tätä, mitä voisi kuvitella. Tietysti on olemassa vielä manuaalikoneistusta. Ja työpaikkoja tuntuu olevat alalle, ja kannattaa opiskella. Opiskelu on todella mukavaa, että täällä on todella mukava henkilökunta ja opiskelutilat on hyvät ja täällä on saanut toteuttaa itseään. Jos miettii, haluaa oppia jostakin, pitää kokeilla. Kaikki, ketkä tätä alaa miettii, niin rohkeasti vaan kokeilemaan, että kyllä täällä naisetkin pärjää.